taas kerran. No oikein, nyt hiihtolomalla ei ole tullut yhtään videoa, kun se on ollut se mitään hirveätä häsellystä. Elikkä mä nyt kerron teille, mitä mä tein hiihtolomalla. Ja mä pistin niinku päivältä päivältä. Ja mulla on siis ääni ihan paineessa. Ei hirveästi ääntä. Joten, mutta aloitetaan maanantaista. Mun olisi pitänyt maanantaina mennä potin taas Siis mun olisi pitänyt mennä maanantaina tallille. Siis mä menin tallille. Mun olisi pitänyt mennä ratsastaa, mutta mä en voinut. Kun ratsastuksen ohjaajalle tuli flunssa. Ja niin. Sitten mä olin kumminkin siellä hoitamassa ihan normaalisti. Ja sitten tiistaina mä menin ratsastaa yksityistunnille ja niin. Ja sitten keskiviikkona mä olin tallilla, kun Vimpelissä laskettelemassa. Ja niin. Eikä silloin me käytiin Angry Birds Parkissa kanssa. Ja niin. Sitten keskiviikkona mä olin siellä Vimpelissä laskettelemaan. Me lasketeltiin 4 tuntia. Ja pikkuveli ei riitä. Niin. 4 tuntia oltiin siellä laskettelemassa, koska mulle tuli paha olo. Ja sitten torstaina me oltiin semmosessa softball-turnauksessa, missä semmosia niinku, ne ei ollutkaan väriläisiä, ne oli semmosia niinku superpallon kokoisia, semmosia ihan pikkusia. Tosi pikkusia palloja, mitä niinku ammuttiin semmoisilla vasarilla. Niin. Ja sitten perjantaina me oltiin sitten Paljakassa laskettelemassa. Oltiin 4,5 tuntia tai sitten toi 5 tuntia. Ja sitten lauantaina meillä ollut tallilla. Olin mun serkun 1-vuotissynttäreillä. Ja sunnuntaina mä olin mun toisin serkun synttäreillä ja sitten olin kans mun serkun kanssa. Toisen serkun kanssa. Niin sitten nyt viikonloppuna, eli nyt lauantaina ja perjantaina. Niin perjantaina mä menen Why Always. Niin mä menen nyt perjantaina sitten tonne, mikä se on, serkun luokse yöksi. Päristään siellä. Ja niin. Mutta sitten lauantaina mä en mene tallille, koska mun kaverikaan ei tuu, enkä mä jaksa mennä sinne yksin. Ja muutenkin mä menen sinne Katrun yöksi. Niin. Mutta sunnuntaina mä varmaan menen sitten harkkoihin ja niin. Kertokaa sitten niinku niitä ehdotuksia, millaisia videoita kannattais tehdä ja tälleen. Mutta niin, se olisi sit moi! Miksi tää ei saa?